Heitos kaikki, mä oon Pakpa. Ja nyt ois vuorossa vähän Tattle Top nimistä peliä. Eli tää on ylhäältä alaspäin katsottu Tattle Tile fanin tekemä peli. Eli tämä on fani peli. Ja mä itseasiassa tiedän mistä kostaa, mutta aloitellaan, katsotaan miten tää toimii tämä peli. Muuta kuin että tää vaikuttaa vähän jämerämmältä yksilöltä. Okei, mun pitää ottaa flashlight, metsi on tossa noin, ja sitten tässä on mitä erikoisempaa, ottaa flashlight siitä niin, ota se. Noin, ja sitten get Tattle from the basement. Where are you, Tattle Tail? Okei, täällä on tää harja. Tutkitaan vähän missä nämä kaikki asiat on, tuolla on harja. Tonne ei pääse, mutta olisiko tää jossain niinku se, mikä tossa on, lätäkkö, miksi siinä on vettä? Siinä on toi, mut missä se laturi on? Missä? Onko se siellä kellarissa se Tattlen laturi? Oh my god. Noin, me mentiin kellariin. I am. Täällä minä olen. Missä on Tattlen laturi? Täällä on laturi. Nice. No niin, Tattle. Aloitellaan tämän mamman kanssa leikkiminen. Mikä paikka tää on? Tää on nyt vähän erilaisempi paikka kuin itse Tattle Tailissa, missä olet. Täällä. Sä oot väärää puolella, sun pitää olla tuolla, missä mä äsken olin. Tuolla on munia. Munia. Me love you. I love you. Ladataanpa tämä pikku Tattlemme. Ja sitten mennään ylös. Minä haluan poistaa level 1. Äsken oli level 0. Minä haluan... Mun pitää selvitä 30 sekuntia. Tattle, ole hiljaa. Harjataan sua vähän. Se ei ole harja. Täällä on harja. No, ja me pitää seikata tätä harjaa. Mä en oo varma, miten mama... Oh. Oh! Älä rupea huutamaan, Tattle. Mama jahtaa meitä täällä. Otetaan vähän ruokaa Tattlelle. Tai itse asiassa kova... Oho! Mä selvisin, jee! Eli joo, sitä ei saa kattoa. Mama on tuolla, mä en oikein... tiedä, tykkääks mä siitä, että se hyppii mun naama edes tuolla. Meidän pitää mennä lataamaan Tattle. Me ei nyt leikitä Tattle. Mama, pysy siellä, missä olitkin äsken. Mä lataan Tattle nyt. Eikö se tuu kellari ollenkaan? Oh, se tulee kellari. Hei, mama! Pysy vain siellä. I don't like you. Me pitää vaan selviytyä täällä. Tämä menee hyvin. Mama! Nobody likes you. I don't love you. Oh, tulee noin lähelle meitsiä. Kollet 3x. Okei, mun pitää kertaa munia. Mä olisin, että mitä mun pitää tehdä täällä. Eli munia. Mama, olen pahoillani. Missä on munia? Munia. Muna, minä löysin munan. Älä nauriske, Tattle. Siellä on mamat jälleen kerran. Mamat! Mama! No, ja sitten etsitään lisää munia. Mennään alas. Eli joo, oh my, pois täältä! Kyllä vain! Mama on pelottavaa. Missä on muna? Mä en tiedä, missä se kolmas muna on. What? Mama, missä se muna on? Hoi mama, missä se on, muna on? Älä nyt yhtään tuijottelemaan. Tattle, ole hiljaa. Minä löysin munan! Hyvä, level 2! Jee, level 3 korjaan. Noni, oo mama. Mama, mene pois, mun pitää löytää 4 munaa. Oh my godi godi. Tää peli haluaa minulta paljon asioita. Mun pitää ruokkia Tattlea, mun pitää löytää munia, mun pitää harjata, pian se rupee huutamaan. Se huutaa jo muutenkin, sit tästä tulee todella. Okei, mama on tuolla. I don't like you, mama. I don't like you.
I don't love you. Mama, älä tuijottele mua. Mä en aio katsoa suhun päin. Vaikka kuinka haluat, niin mä en katso suhun päin. Oh my god. Minä en tykkää, Tatle. Mä löysin yhden munan. Mä löysin yhden munan täältä. Mama's scary. Mama's scary. Olen samaa mieltä. Oh my. Mama very scary. Aa, mama, miten sä näet tänne kellariin? Sä oot jossain ei kellarissa ja sä näet tänne kellariin, nice. Me love you. Me not love you. Täällä on muna, muna. Playtime for me, nope. Me love you. Me not love you. Noin, siellä on. Metsä ollaan pois täältä. Harass me. Oh my mama! Mä ajattelin, että mä pääsin sen ohi, mutta mä en pääse sen ohi. Okei. Okay. Okei, okay, oh my mama. Eikä se olla alusta koko peli. No! Et voi alkaa alusta. Mitä tää unlockissa on? Mua rupes kiinnostaa. Mikä tää on? Resarger more of your flashlight with each shake. Pitää päästä level 5. Montako levua tässä on? Use an arrow that points the nearest egg. Saa auki, kun pääsee level 10. Ja sitten taas maman attakille jotain hitautta level 15. Siis montako levua tässä on? Tää vissi alkaa aina alusta tää peli, aina kun kuolee. Mä luulen, että tää tallentaisi jollain tapaa, mutta... Se ei tallenna. Oh my god. Eli munia meitsin täytyy metsästä. Onko ne samoissa paikoissa ne munat? Saattaa ollakin. Mama ei ole samassa paikassa enää. Älä nyt kauheasti puhu, koska mama on tuolla. Se... Oh! Me saatiin seinän läpi yksi muna. Älä nyt huutele siinä. Minä en tykkää leikkiä kanssasi, kun sinä olet noin kova ääni. Op! Metsi lähtee pois, koska mama tuli suoraan mua vastaan siellä. Mun pitää kyllä saada ladata... Mun pitää ladata Tatle Tile. Come on, mama. Okei, mä en voi ladata Tatle ennen kuin mama lähtee tuolta pois. Tää oli aika typerää. Mama, sinä et voi ikuisesti... Okei, sä oot siinä. Sä et voi ikuisesti känkkiä siellä. Se on niinku semmonen pieni juttu, mikä sun pitää niinku ymmärtää. Et ikuista känkkiä ei voi tehdä pelissä, koska munkin pitää päästä sun ohi. Mä näin siinä munan. Mihin se katos? Mä keräsin se. Okei, mun tarvitsis painaa niitä, kun mä kerään ne. Munia, minä tahdon vain munia. Mä tiedän, että se on pelottava. Mä tarvitsen munia, mun pitää ladata sut kaiken lisäksi. No niin, mama, voitko siirtyä? Voitko siirtyä jonnekin? Mun pitäisi päästä sun ohi. Tatlella alkaa olla aika mennä nukkumaan ja sitä rataa. Hetkinen, täällä on joku. Aa, täältä pääsee pihalle. Jaha, kiva tietää. Missä mama on? Siis missä se on? Aa, se on tuolla. Miten se kiesi tuonne? Täällä on nyt nälkä. Oh my god, mistä se tuli? I don't like this game. Siis kun tää ei vielä tallenna. Tää on niinku huono puoli tässä pelissä. Tää ei tallenna. Sä kuolet, kaikki alkaa alusta. Mä en tykkää. Tässä on niinku ainakin 15 kenttää. Ja mä oon päässyt erituskin 4. kenttää läpi. Ja sitten kun mä kuolen, kaikki alkaa alusta. Vähän iso miinus. Mun mielestä olisi hyvä, jos tää tallentaisi. Mutta kun tää ei tallenna, niin se on niinku iso miinus. Koska mulla... Mulla ei kauheasti ole aikaa peleille, jotka ei tallenna. Se on niinku se karu fakta. Mutta mä kuitenkin tykkäsin tästä pelistä, vaikka mä en kovin pitkään tätä päässyt, koska tää oli suhkot haastavaa. Mut no, tällaista kauhua tällä kertaa. Vähän tälleen pieni määrä kauhua. Ei niin pahaa kauhua. Tästä söpöä ylhäältä alaspäin katsottua pikselikauhua. Mut joo, toivottavasti tykkäsit tästä videosta kokonaisuudessaan.
Ja muistakaa se moti nappula, vaikka peli ei niinkään välttämättä miellyttänyt, niin toivottavasti meitsi sentään sai jotain aikaan, että se olisi edes moti nappulan niin kuin arvoista. Kiitos kaikille, jotka sitä painaa, kiitos kaikille katsojille ja hello! Ja sä oot uusi naama siellä, niin tervetuloa Metsin kanavalle ja Metsin iloiseen porukkaan, missä kaikki on aina happy, happy, happy! Tai jotain sinne päin. Joo, klikkaamalla nimimerkkiä löytyy vaikka ei mitään, muistahan tilata ja tilausnapin vieressä on semmonen kiva kello, josta näkee vähän juttuja, kun sitä painaa. Ja joo, me nähdään taas ensi videossa, moikka!